No niin, morjesta. Mun nimi on Niemeläinen Saja, on ehdolla nyt kevään kunta- ja aluevaaleissa ja ajattelin tällä videolla nyt sitten käydä läpi vähän näitä omia tavoitteita ja teemoja tonne tulevalle valtuustokaudelle ekan videon tein tuolla ulkona, mutta siinä oli niin kova kohina, että katsotaan nyt jos täällä autostudiossa sitten vähän paremmin kuuluu. Mut joo, mä lähtisin ehkä niin kuin ihan kärkipään teemana nostamaan tuon Kouvolan tällä hetken väestökehityksen. Eli meillä on haasteita sekä syntyvyyden että sitten muuttotappion kautta. Meillä on alhainen syntyvyys ja sitten tosiaan väkeä muuttaa täältä enemmän pois kuin mitä tulee sitten takaisinpäin. Mun mielestä nyt kun päivitetään kaupungin strategiaa, niin siinä pitäisi nostaa yhtenä teemana tämä aihe esille. Meillä on vaihtoehtona se, että hyväksytään se ja lähdetään sitten niin kuin sopeuttamaan toimintaa, mitä varmaan joka tapauksessa joudutaan jonkun verran tekemään, mutta niin kuin en haluaisi nähdä sitä, että me niin kuin kuihdutaan ja kutistutaan jatkuvasti, vaan sen sijaan niin pistettäisiin paukkuja vähän siihen suuntaan, että miten me saadaan tämä kehitys käännettyä kohti parempaa ja väestökehitys paremmin tasapainoon. Eli me tarvitaan käytännössä lapsia lisää tänne ja myös sitten muuttovoittoista tilannetta sinne tulevaisuuteen. Ja siihen lapsipuoleen niin mä näkisin, että meillä pitäisi olla puitteet kunnossa. Eli esimerkiksi päiväkodit, koulut, lähipalvelut pitäisi olla sellaiset, että se rohkaisee perheitä siihen, että kyllä täällä on hyvä täällä Kouvolassa perustaa perheet. Kyllä meidänkin kannattaa siihen ryhtyä. Eli siihen panostaisin, puitteet kunnossa. Ja sitten tietysti muuttotappion kääntämiseen, niin me tarvitaan työpaikkoja. Ja siihen puoleen nyt onkin jonkun verran ihan tällaisia positiivisia merkkejä olemassa jo, eli tuolla on esimerkiksi nämä datakeskushankkeet ja valtion näitä väylähankkeita, mitä on tulossa ja osittain jo käynnissäkin, niin ne työllistää, luo tulevaisuuteen toivoa, että näitä lisää ja siinä tarvitaan tietysti niin kuin aktiivisuutta sekä meidän viranhaltijoilta että myös sitten päättäjiltä, ja siihen pitää panostaa. Edunvalvontaa, sijoittumispalveluihin, kinnolla siinä tietenkin tärkeä rooli sitten osana kokonaisuutta. Tarvitaan niitä yrityksiä ja sitä kautta työpaikkoja. Hyvät edellytykset yrittämiselle Kouvolaan. Sitten nostaisin meidän taloustilanteen. Sielläkin on tietysti haasteita. Meillä on mittava investointiohjelma, mikä haastaa. Meillä on riski, että velkaannutaan. Korkojen nousun kautta voi tulla niin kuin haasteita. Eli sellainen tarkka priorisointi, että missä järjestyksessä investoidaan mihinkin ja mitoitetaan oikein ne oikealle oppilasmäärälle esimerkiksi kouluhankkeet. Niin se on tosi tärkeää, tällainen pitkän tähtäimen ennakkosuunnittelu. Koulusta ehkä täytyy sen verran sanoa tähän väliin saman tien, että mä jotenkin itse näen, että se suuriin yksiköihin keskittäminen, se ei välttämättä ole se, mihin niin kuin itsestäänselvyytenä pitäisi ajaa, vaan jotenkin näkisin, että se on niin iso elinvoimatekijä sille tietylle kylälle esimerkiksi, että siellä on koulu ja päiväkoti. Kyllä mä niistä niin kuin pitäisin mielellään kiinni niin pitkälle kuin vaan mahdollista, ja siellä jonkun verran edes on väkeä siellä kylällä, missä koulu vielä on. Joo, sitten arvomaailma viimeisenä pointtina vielä, niin mun mielestä esimerkiksi jouluevankeliumit ja suvivirret, niin ne kyllä kuuluu tähän suomalaiseen kristilliseen kulttuuriperinteeseen, ja kyllä mä pidän tosi tärkeänä, että meillä koulussa suhtauduttaisiin niihin positiivisesti eikä lähdetä niin kuin varmuuden vuoksi sensuroimaan niitä sieltä pois, että ne on mun mielestä tärkeitä. Mutta siinä oikeastaan nämä kuntavaalien asiat tuolta mun nettisivulta esaniemela.fi, sieltä voi lukea vielä tarkemmin näitä mun teemoja. Mutta tässä vaiheessa niin kiitokset ja palataan sitten aluevaalivideolla vielä asiaan. Moi moi!